Niin häikäisevä meno, että tarvii aurinkolasit muuten. Kyö! Pasi Veinä! Morjesta! Se on Nykort, siis Petri I on armoton, mutten Easy I purista mikki. 5 fanit huutaa, tee lisää biisi, please. Täältä tulee, en tarvi moniotoksi. On erektio, munapää täynnä botoksi. Tälle Viagraa, sijalista. Petri ei voi palauttaa, vaikka ois viallista. Eli vittuun sun vaivas, on menossa helvettiin. Eli vittuun sun taivas. Mun mieli on erikoisin, mutta se on vaan oikein niinku raiskaajan sterilointi. Toiset vihastuu, toiset ihastuu, toiset pahastuu, toiset rakastuu. Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Eka olin, että ei vittu, sitten olin, että ei saatana. Onks ne nää lasit? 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 Eka olin, että ei vittu, sitten olin, että ei saatana. Onks ne nää lasit? Vähemmän puhetta, enemmän tekoja. Enemmän itse luottamusta, vähemmän egoja. Enemmän kylmäkäteistä, vähemmän lottoa. Vähemmän lässytystä, enemmän suihinottoa. Petri on googlatuin julkis. Nyt luulet, että on joku vitun hackeri. YK ja internetti kuuluu yhteen niinku Lemmy ja Rickenbackeri. Ylitin sut iteni ja kaikki vitun raja. Sä vaan pakenee ku Kalle Palanderin hiusraja. Yritäpä välttää mun kirosana selektion. Katos, annoit mun keskisormelle erektion. Toiset vihastuu, toiset ihastuu, toiset pahastuu, toiset rakastuu. Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Eka olin, että ei vittu, sitten olin, että ei saatana. Onks ne nää lasit? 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 Eka olin, että ei vittu, sitten olin, että ei saatana. Onks ne nää lasit? Mä en katoa. Eiks oo ironista, jos se tykkää ime finnistä klitorista? On jo sekasi, missä Marin puskat. Halun polttaa Osama Bin Ladenin tuhkat. Varmuuden vuoks ei jää hikuaka. En oo parittaja, en välitä vittuaka. Emy sieluuni, vaikka ois hyvä diili. Mieluummin juon, vittu vaikka syöniidi. Selvä päivä sonni, mistä juoman salaa? Sanasen kun leviää kun huoran jalat. Jaksan kysyy, joko meni hermot, joko vituttaa, no katos Sherlock. Mun vuoro alas, istus potta. Sähän kusset istu altas, ristus notta. Petri muka kuoli ja tuli vittu takas. Mähän oon ku Kristus, totta. Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit? Eka olin, että ei vittu, sitten olin, että ei saatana. Onks ne nää lasit? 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 Eka olin, että ei vittu, sitten olin, että ei saatana. Onks ne nää lasit? Onks ne nää lasit, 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 lasit?